Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 7. Crash Bandicoot läpipelujaksoa. Ja joo, viime kerralla me pelailtiin 2 tasoa läpi, ja me päästiin Lights Out ja tää hiivatin Slippery Climb-taso läpi. Ja siis viime jakso meni oikeasti niinku kuolemien ja kaikkien muiden suhteen aivan tajuttoman hyvin, kun siis niinku mä ajattelin, että mulla olisi ihan hirveästi kaikkia ongelmia ja muuta vastaavaa, mutta ei kun tyyliin ihan parilla yrityksellä meni kaikki lävitte. Ja nyt on Jewels of Darkness, miten ikinä tää taso pitäiskään ääntää, niin luvassa. Ja voi ei, tää muistuttaa tosi paljon semmoselta luolakentältä, jota me pelattiin siinä yhdessä kohtaan. Ja jos muistatte, niin mulla menikin sen kanssa sitten aika paljon aikaa, joten päästään sitten näkemään, että onko tää Crash taas mistä kotoisin ja millä tavoin tää tällä kertaa osoittaa vaikeustasoaan. Tällä kertaa mä en jopa nauhoita edes ihan niinku aamusta videota, niin on... en nauhoita ihan illasta videota, nyt on kello semmonen noin 11:30 päivällä, kun mä nauhoitan tätä. Niin tällä kertaa on oikeinkin hyvä mahdollisuus siihen, että mä vaikka vahingossa jaksaisinkin ja mulla olisi niinku energiaa nauhoittaa ja tehdä näitä tasohyppelyhommia, koska siis mä oon nyt viime aikoina nauhoittanut aika pitkälti niinku iltaisin mun kaikki videot, koska mä oon nyt yrittänyt tätä päivittäin videon lataamista ja se on onnistunut kaikkein helpoiten mulla yleensä illasta. Mutta nyt tosiaan, tänään on perjantai, kun minä nauhoitan tätä Crashia, niin siis mulla oli tänään peräti tunnin verran koulua. Ai vitsi, siis on tää lukio vaan niin raskasta, että pois alta. No ei vaan, oikeastihan mulla olisi perjantaina 3 tuntia koulua. Ja mä en tiedä, miten mä menin justiinsa noiden platformien läpi, tai ainakin se siltä näytti. Ei välitetä siitä, se nyt kuitenkin jotenkin tapahtui. Mutta niin tosiaan, mulla oli tänään vaan tunnin verran koulua, ja sekin tunti oli sitä, että mä kuuntelin historian miittiä. Mulla normaalisti olisi 3 tuntia koulua, mulla on siis 1 hyppytunti aina perjantaisin. Mulla siis on ekaksi historiaa, sitten pitäisi olla ruottia ja sitten vielä äikkää. No, ruotsin miitti oltiin jostain syystä peruttu, opettaja ei koskaan antanut mitään sen tarkempia syitä. Hän vaan sanoi meille, että tänään ei ole miittiä. Ja äikän tunnilla meidän pitäisi kirjoittaa teksti, mutta mä olin kaukaa fiksu ja kirjoitin sen tekstin jo valmiiksi etukäteen, niin ei tarvitse enää sitten hätäillä sitä. Täältä me saatiin taas tämmönen nitruskorteks, just neokorteks naaman kuvake, niin tarkoittaakohan tästä sitä, että me päästään mahdollisesti hetken kuluttua bonustasoon. Joo, mä muuten mietinkin tuossa, että miten ihmeessä tuosta kohdasta oli tarkoitus mennä läpi, mutta mun piti vaan pomppaa tuon hämähäkin päältä. Mutta olin ajattelemassa, että eipä on muuten tullut vielä kuolemia, niin joko tuli tuommoinen maailman surullisen, siis voi kamala, että mua turhauttaa kuolla tuommoisessa, en onnistunut vaan painamaan sitä hyppäysnappia niin kuin olisi kuulunut. Ja joo, täällä olikin pimeydestä puhe täällä tasossa, niin tää nyt hitusen verran vaikuttaakin hämärämmän puoleiselta tää taso. Toivottavasti, että hei, tuonne meidän pitää mennä. Mä olin menossa toista valoa kohti. Mutta joo, tosiaan nyt on oikein mukava, kun alkaa viikonloppu. Mä voisin vähän sen näistä mun videohommista vielä puhua. Elikkä siis tehän ootte nyt tottuneet siihen, että joka päivä tulee yleensä video. Niin mä teen nyt siis tehän semmonen homma, että siis videoita tulee aina niinku viikonpäivisin. Ja sitten striimejä tulee niinku viikonloppuisin ja perjantaina. Mä tosiaan julkaisen tämän videon varmaan lauantaiksi. Mikäli mä pysyn mun alkuperäisessä suunnitelmassa tämän videon suhteen, sekään ei olisi mahdotonta, että mulla muuttuisi julkaisuaikataulut sun muut vastaavat kesken kaiken. Nyt varotaan noita lepakkoja muuta saman tien. Tässä on siis monia seiniä, jotka tulee sua päin, joten täytyy olla varovainen. Siellä on checkpointti. Tuossa on siis 2. Nuo jälkimmäiset iskeytyy eka ja sitten nämä seuraavat, okei. Eli nyt mä otan nuo lepakot pois ja sitten nuo seinät iskeytyy ja nyt mennään hakemaan tuo checkpointti, niin kuin olisikin jo hyvä. Mä saikin, että mä olisin litistynyt tuossa väliin, mutta en onneksi sentään. Ja miten, voi että, siis tässä Crashissa on niinku ihan ehdoton valttikortti se, että jaksaa olla hetken aikaa paikoillaan ja katsoa tilannetta. Ja sitten se, että osaa painaa sitä nappia oikeaan aikaan. Eikä tuu tommosia typeriä äkkiä. En mä voi sanoa noita edes äkkikuolemiksi, vaan niinku, ei tuu tommosia niinku hölmöysvirheitä. Alkutaso lähtee niin hyvin, nyt mä en sitten niinku... Enää näin, miten hypätään platformin päälle. Siis, se mikä tässä Crashissa... Noniin, eihän tälle voi kun nauraa. Siis editointilare taas täällä, terve! No okei, nyt ei oo vielä editoisi. Mitä mä teen? Hyvänen aika! Siis, nyt tuon platformin päälle. Sitten tuon päälle, ja tähän tämmönen pikkuhyppy, noniin. Se mitä olin sanomassa...
Niin se tässä Crashissa osaa oikeasti välillä olla ärsyttävää, että ei kyllä niinku näe kunnolla. Tosikin niinku toki mä pystyn ton varjon perusteella katsomaan mihin mä hyppään, mut sitten kun on niin pimeää, että tässä tasossa ei kunnolla ainakaan minä en näe kunnolla tuota varjoa koko aikaa, niin se tekee asiat välillä hieman hankalaksi. Mutta niin tosiaan, se on kyllä tässä Crashissa aikamoinen valttikortti, että jaksaa vaan odotella ja seisoa paikoillaan niin hetken aikaa pohti, että mihin suuntaan on ekaksikin menossa ja mitä sieltä on mahdollisesti tulossa. Koska sitten kun sen jaksaa tehdä, niin yleensä osaa ekaksikin varautua siihen tulevaan haasteeseen, eikä toivottavasti kuolis. Me saadaan tästä meille checkpointia. Tämä on mutta ihan huvittavaa, että tämä bonustaso on vasta nyt tason lopussa. Se ei sinänsä haittaa mitään, koska me saadaan tästä varmaan vähän lisäelämiä. Mutta joo tosiaan saikohan mä edes sanoa tuosta alkuperäistä asiaa, jota mä olin sanomassa? Jos en saanut, niin tosiaan videoita tulee siis aina viikkosin, ja streamit mä etän sitten perjantaille jakautta tai viikonlopulle. Ja tosiaan mä nyt yritän siihen, että ihan joka päivä tulisi video. Jos mä joskus en viikonloppuna jaksa, niin mä kyllä annan itselleni armoa, enkä sitten välttämättä julkaise viikonloppuna videoita, koska mä kuitenkin nyt viikkoisin oon tähän mennessä onnistunut julkaisemaan joka päivä videon, josta mä oon siis ihan älyttömän ylpeä. Mä arvelin, että siellä on joku tommonen TNT-yllätys, mutta onneksi en jäänyt siihen halpaan niin sanotusti ja kuollut. Voi että olisi, ja sitten mä löin ton Crash tai ton elämänkin vielä poispäin, noniin. Siitä menetettiin pari elämää tässä tasossa yhteensä, mutta eipä se mitään haittaa. Koska tää taso loppuu tähän, niin ei tää nyt, jos ois kattonut siinä yhdessä kohtaa, niin ei tää nyt niin haasteellinen ois ollut. Ja itse asiassa okei, nyt se on ihan hyvä, että ne löi checkpointin tuohon, koska jos tuossa ei olisi ollut checkpointia, niin mä olisin varmaan onnistunut vielä möyhlimään jotenkin, mutta no joo, päästiin se taso läpi. Ei tähän ollut loppujen lopuksi ihan niin vaikea, mutta joo, hei, otetaanhan viime Crash-jakson kommentteja. Täällä oli Yellow kommentoinut, että nyt kun olit puhumaan siitä Stormi-tasosta, niin se on kyllä tämän pelin vaikein taso, ja time trial siinä on ihan hirveä. Ja joo, siis voin vain kuvitella. Mä oon kattonut joskus, mä en muista kenen YouTubetta ja videota mä Stormi Ascentista katoin, mut se näytti ihan kauhistuttavalta ja se pelasi sen vaan pelkästään läpi. Se ei edes tehnyt sitä time trialia siinä, mikä on vähän niinku semmonen, ei kiva. Ja hei, me ollaan muuten pelin ihan viimeisillä paikoilla. Castle Machinery-taso. Siis tää Crash Bandicoot on ollut paljon lyhyempi. Ja itse asiassa nyt kun tätä on niinku pidemmälle pelannut, niin mä väitän, että tää on ollut jopa helpompi kuin yleensä. Ja tässä on tämmönen ihana, että me niinku päästään oikein näkemään tää tason loppu, mutta no eipä mennäkään vielä sinne, meidän täytyy pudota alas asti ja lähteä alusta. Tuo on kyllä tosi ilkeä temppu mun mielestä tehdä tuolla tavalla, että te niinku siihen niinku oikein näytetään, että hei sä oot melkein jo tason lopussa, paitsi että et olekaan. Ja noiden päälle ei vissiin voinut pomppia, näin mä ainakin muistelisin. Ne voi kuitenkin tuhota. Mä en tiedä mitä nää on, ja ihan rehellisyyden nimissä mä itse asiassa en ehkä välitä tietääkään. Joo, tässä on tämmönen hauska diskotyylinen musiikki. Ja ennen kuin sanotte, että tää ei oo millään mallia diskomusiikki, niin shh, se on diskomusiikki, koska minä niin sanon. Ja joo, tosiaan mä oon aiemmissa tän viikon videoissa puhunut siitä, että mä oon meinannut PlayStation 1 hommaa itelleni. Oisko tähän muuta? Joo, kyllä tähän pitää tulla. Okei, hyvä. Ja tosiaan mä itse asiassa kävinkin eilen kattelemassa sitä Pleikka ykköstä itselleni. Kävin Rovaniemen pelimiehessä, mutta niitä ei ollut saatavilla siellä. Niin mä en nyt sitten tiedä, että jääkö mulla Pleikka ykkönen saamatta. Ainakin sen mä tiedän, että mä saan sen vasta sitten myöhemmin. Sainkohan mä muuten, mä en edes saanut yhtään checkpointia, voi hyvänä aika. Hieman turhauttaa tämmönen. No juostaan nyt vielä nopeasti sinne, missä kohi me oltiin. Siis miksi tuossa on platformi? Onkohan se sitten vai jotain backtrackkausjuttuja varten? Mutta joo, siis oikeasti, onpa raivostuttavaa, että eivät olleet laittaneet checkpointtia. Hieman huonoa kenttäsuunnittelua tai pelisuunnittelua, okei. Tässä Crashissa on ollut kyllä niinku, mun mielestä tämä haaste varsinkin tässä Insane-trilogissa on ollut ihan kohtuureilua loppujen lopuksi. Ei ole ollut niin vaikeaa, kuin mä olisin voinut luulla. Toki nyt kun tässä pelittää kontrollit ja saa käyttää näitä analogitatteja, niin tämä onnistuu paljon paremmin. Siis mä en edes pysty kuvittelemaan, kun tätä on pitänyt sillä alkuperäisellä Pleikka ykkösellä pelatessa, on siis pitänyt käyttää niitä analogitatteja. Ei, anteeksi, analogitatteja, kun on pitänyt käyttää niitä hiton ristinäppäimiä. Mä oon joskus kyllä yrittänyt pelaa tätä Crashia niillä ristinäppäimilläkin, ja siitä ei tullut yhtään mitään. Kulmiulotteiset pelit nyt yleensäkin on vähän semmosia, että ne on kyllä paljon paremmin toimivat noilla analogitateilla, koska niissä on se kolmas ulottuvuuskin. Ja nää on aina vähän ikäviä noin tommoset sokkupudottautumiset, koska ei koskaan tiedä, että mitä kauheuksia pelintekijät on keksineet sulle sinne alas laittaa. Mutta joo, ei onneksi ollut siellä mitään. Samalla kun mennään ylöspäin, niin
itsestään on reaktio hommaa, niin mä en vielä ota kommentteja. Tää on muuten, mun mielestä tää on tosi siistin näköistä tasohyppelyä. Ei sillä, että tää on, saattaa kyllä käydä jossain kohin jo haasteelliseksikin, mutta tää on tosi hienon näköistä, että pitää niinku vaihella tälle. Ja siis just tätä mä meinaan tällä kolmannen ulottuvuuden kätevällä hyödyntämisellä. Tuo oli oikeasti, ei haittaa, että mä kuolin, koska tuli mun mielestä tosi hieno kohta. Ja joo, nyt ei ainakaan oteta niitä kommentteja. Mut siis tää on just niinku hyvä esimerkki siitä, että vaikka Crash on varhainen 3D-tasohyppely, ja eihän tässä siis nyt toki mitään täydellisintä tai parasta kenttäsuunnittelua ikinä tasohyppelypeleissä toki ole. Mutta tässä on hieno, ja just joku tämmönenkin, ihan vitsinnäisin näköinen tää kikka, jos mä en... Musta tuntuu, että mä menin osittain ton platformin läpi, ja kuolin sitten siihen. Mut okei, vaikka mä sanoin, että ei oo mitään haastetta ollut, niin kyllähän tää nyt siis niinku huomattavasti vaikeammaksi menee pelin niinku loppua kohden mennessä, mikä nyt on toki ihan luonnollista ja järkevää. Mutta. Tää on silti oikein mukavaa pelattavaa ollut. Tää Crash tähän mennessä. Mä en vielä yhdessäkään tasossa ei oo ollut semmoista, että olisi tarvinnut vetää ragekuitti, koska en olisi itse osannut. Aina on niinku kuitenkin mulla tuntunut, että se on ihan omaa hylmyyttäni ja huonouttani, että en oo näissä tasoissa pärjännyt. Mutta joo tosiaan, mitä suunnitelmia teillä katsojilla on nyt viikon lopulla, jos katsotte tätä videota julkaisupäivänä? Mikäli sitten taas katsotte tätä joskus myöhemmin, niin sitten tuo kysymys ei toki ole kovin relevantti tai mitenkään ajankohtainen, mutta voitte siihen vastata joka tapauksessa. Ja hei, pääsinhän mie sen kohan läpi, ei vieläkään checkpointtia. Tommosen järkeen olisi kyllä saanut mun mielestä antaa checkpointin. Toki hyvä, että se oli edes niinku siinä yhdessä kohtaa niin se checkpointti. Ja nuo tulee vuoron perään, okei. Eli nyt hypätään tähän päälle ja sitten pois siitä, okei. Mä annan tuon, mikä venttiili onkaan, niin vielä avuta yhden kerran. Niin sitten tehdään pari nopeaa pomppua siitä. Nääkin on kans niinku... Nää venttiilit on vaan hankalia, kun sun täytyy opetella nuo patternit ulkoa. Okei, mä olisin voinut odottaa tuossa, mä hätiköin vähän sen. Mä toivoisin, että mie saan jostain kohin checkpointin, koska mä en nyt tahtois... Hyvä checkpointti. Pääsinkin sanomasta. En olisi nimittäin oikein mieluusti enää tunaroinut ja pelannut sitä yhtä kohtaa uudestaan. Nuista tippuu alaspäin. Mä luulin, että koska tuonne virtaa kemikaaleja, niin sinne ei pidämme. Niistä ei tipu alaspäin. Niistä pomppaa ylöspäin. Sitten me otetaan bombafruitit. Hyvä minä. Musta tuntuu, että noitakin oli jo aiemmin, mutta mä en siltikään osaa. Ja nyt tätä kohtaa voi pitää hyvänä tai huonona asiana, koska peli antaa sulle paljon elämiä. Miten tuonne ylös pääsee? Sinne ei pääse. Okei. Mutta me saatiin tuosta... Oli kyllä naurettava kuolema. Mutta niin, me saatiin tuossa aika paljon elämiä, ja sitä voi pitää mun mielestä joko hyvänä tai huonona merkkinä. Hyvänä merkkinä siksi, koska elämät kelpaa aina, mutta huonona merkkinä siksi, koska... Mitä enemmän elämiä, niin sitä enemmän haastetta on yleensä tulossa. Ja nyt me ei pompata tuon platformin päälle, vaan yli. Hyvä. Sittenpä lähdetään... Oi vitsi, siinäkin on taas bombafruitteja. Mä otan kaikki talteen nää. Mä muistan, kun mä itekin sanoin näitä bombafruitteja aina ennen omeniksi, ja sitten kaikki valitti, että ne ei ole omenoita, vaan ne on bombafruitteja. Hiljaa, minä kutsun niitä juuri sillä nimellä kuin itse haluan. Nyt tehdään vähän nopeampia pomppuja. Varotaan tuota sirkkelisahaa, mäpä meen sen ali. Tuonne varmaan uskaltaa pudottautua. Tää on nyt vähän tämmönen high risk, high reward juttu, ottaisiko nuo elämät vai ei. Mä nyt en jää niitä keräämään. Mä en tiedä, oliko virhe jättää ne elämät ottamatta, mutta mä luulin, että mä olisin vaan menettänyt oikeasti enemmän elämiä kuin saanut tuossa hommassa. Yes. Oli muuten pelottava hyppy. Mulla oli ihan hirveä niinku pelko takamuksessa, että nyt mä tunaroin jotain ja kuolen sitten sen takia. Varmaankin tänne platformin päälle. Seurataan tuota varjoa, ettei tuu päälle. Kuole tai tuhoudu. Mä en tiedä, pitäisikö sanoa, että tommonen metallikasa kuolee vai tuhoutuu. Oi ei. Täytyy olla tuossa hetken aikaa hiljaa, koska tää oli hyvä, kun te varmaan kuulit semmosen oi ei, kohan. Mä en tiedä, mä en taaskaan käyttänyt järkeä. Ja täältä asti, come on. Tää ei oo kivaa, kun on checkpointteja näin hirveän pitkän matkan päässä. No, tässä ei kuitenkaan ihan mahottomia tarvitse juosta. Ja nyt mä en kyllä jää kerään noita bokseakaan, sori vaan. Nyt tulee tämmönen niinku lare speedrunnaa momentti. No okei, tästä mitään speedrunnia tule, koska mä en oikeasti osaa kyllä speedrunnata tätäkään peliä. Mä oon New Super Mario Bros. U on tuota ainoa videopeli, jota mä oon ikinä edes yrittänyt speedrunnata. Se onnistuu jotenkin. Tässä saa kyllä olla koko ajan... liipaisin sormi niin sanotusti valmiina. Että tietää milloin
vetää spin attackin päin vastustajaa. Ja tässä tuota, aina kun edellinen venttiili on sulkeutunut, niin hyppää vaan yli. No niin, ja nyt tää lähtee eteenpäin. Tulee tämmöstä tasohyppelyä. Sitten pompataan tuon putken päälle. Vihollisen kautta. Ja hei, taso oli siinä. Äkkiä taso läpi. Tuo Krastin oli kyllä just, joka kuvasi meikäläisen fiilistä oikein mainiosti tässä välissä. Eikä missattu kuin 10 boksia. Täytyy sanoa, että aika kivuttomasti meni jälleen läpi, vaikka itse sanonkin, olihan siinä vähän sen haastetta. Dr. Nitrous Prio. Jakso on mennyt vartin verran, joten mä luulisin, että me etetään tää bussi ensi kerralla ja sitten lähdetään kattelemaan, että alkaiskohan se olla kohta puolin finaali kyseessä. Mutta tässä välissä eipä mulla enää muuta. Kiitos kovasti kaikille, että katsoitte videon. Minä olin Lauri, me nähdään tulevien videoiden ja striimien parissa. Ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjeens!